viimeinen jakso runkosarjaa NHL 26 Biaprossa ja Tammen päällä. Me ollaan tulokkaana, saatu Buffalo taistelee jopa President's Trophysta. Ja tässä jaksossa nähdään 9 pelin jäljellä, saadaanko me se President's Trophy Buffaloon. Jos me katsotaan koko NHL, me ollaan 3 pisteellä koko NRin kärjessä. Siis aivan uskomatonta. Buffalo Sabres, hei. Kuka olisi uskonut? Ja me ollaan pakkien pistepörssissä kanssa tosi korkealla. Me ollaan tuolla, oltiinko me top 5, johdettiin kaikkia puolustajia maaleissa, niin nyt olisi aika niin näyttää kans Norris-kisassa meidän hampaat. Me johdetaan kanssa jäähyminuutteja plus-miinusta. Meillä ei ole yhtä paljon pisteitä kuin Morrisilla, mutta meillä on vähemmän pelejä, enemmän taklauksia, enemmän maaleja. Niin mielenkiintoinen loppukausi tulee. Paljon näistä loppupeleistä me tullaan kanssa simuloimaan, tosiaan 9 pelin jäljellä, niin jonkun verran pelejä pitää simuloida. Mä tuun pelaan näistä peleistä joku 4 tai 5 ja tää on siis tämän vuoden viimeinen jakso. Ja sitten ensi vuonna jatkuu pudotuspelit. Ensi vuosi kuulostaa jotenkin tosi niinku dramaattiselta, mutta ei siihen kuin 1,5 viikkoa. Mä pidän vähän lomaa noin joulupäivät. Mut hei, Seattle vastaa saman tien olla 1 maalin perässä, niin mennään haistelemaan Seattle tästä näin. Mulla ei ole tällä hetkellä mitään tavoitetta, edes coach ei antanut mulle mitään tavoitetta, mitä mun pitäisi tavoitella tää loppurunkosarja. Ehkä tämän pelin jälkeen tulee joku, en tiedä. Katsotaan sitä kohta. Ei ole haasteita saatavilla, mutta mennään dominoimaan Seattleen vastaan ja katsotaan, mitä tapahtuu. Mä luulen, että saadaan joku haaste sitten tämän jälkeen. Milloin franchise-tila? Keskiviikko ja sunnuntai. Tulee tuplajakso tällä viikolla ja me lopetetaan Europe Big Boys sit siihen. Europe Big Boys tulee vähän lyhyempi franchise. Varmaan sunnuntai tulee joku ekstra pitkä päätösjakso sitten. Mut nyt, focus Biaprohu. Focus Buffalo. Tarvitaan joka piste. Joka voitto. Ja. Niin kuin mä sanoin, pitää näyttää siihen Norris-kisaan, kato siitä niin. Ai että, mulla on vähän äänestä varmaan kuulettu, mä oon ollut vähän kipeä tässä viime päivänä. Nyt ei oo kuumet enää, niin en mä tiedä. Mä oon hulluutunut tossa sohvalla, mä oon vaan kattonut NRiä, ollut kyllä ihan hauskaa, mutta pitää purkaa energiaa johonkin. Sieltä niin, pikku iso niittisiä, on lätti ja tullaan. On nälkäinen Tammenpää. Siis me ollaan ihan valmiit Buffalon playoffeihin. Kattokaa tätä starttiakin, mikä täällä on. Oh my god. Ja tukki. Vähän täällä aidassa. Heittää tohon. Ja heitä viivaa. Heitetään vaan. Otetaan tommonen nöyrä takapatio. Meillä ei ollut ripareilla ketään maalia ketään, mutta ei lähdetä kikkailemaan turhiin. No niin sieltä mun pakkipari menee. Mikäs se nimi oli? Bairami menee hakee kiekon, niin me voidaan mennä vaihtoon tähän väliin. Loistavaa! Voitko tehdä Biapro Mokke-karrieri? 25H livessä, niin tulee Biapro Mokke-karrieri. Nyt vaan pisteitä niin Norris Suomeen. Just näin. Ja ensimmäisenä tulokkaana NHL:n historiassa me voitettaisiin Norris. Mä oon aika varma, että mun mielestä kukaan ei ollut voittanut, niin se olisi kyllä ihan siis sairasta. Otetaan tähän näin. Mulla on ne siniset valot. Mä olisin jotenkin kultaiset valot. Kultaiset valot kuvaskas kultamitalia Norrista, kun President's Trophy, mikä me voitetaan kohta. Mitä mä höpät. Hyvä on. Sitten Jukka Trappi. Oho, hei nyt pitää muuten katsoa. Mä en kauheasti puhunut viime aikoina. Tosiaan ollut vähän flunssaa, että ääniä nyt hävi. Vähän tuntuu kurkus, mutta ei anneta se häiritä. Pitkä viikko kontenttia tulossa. Tammenpää heitetään tohon noin. Laitaa. Norris. Miksi mun ääni hävii? Ei helvetti. Tää on muuten aika ikävä. Norris. Heitäs tohon noin. Poveri. Ja viivasta tulee. Ei. Right. Olisiko perseellä tohon noin? Hyvä. Poveri. Otetaan alla. Noniin. Mennään alakerran kautta. Oisko tonne vasemmalle? Ei perkelee. Ja maali edusta. Okei, nyt on ollut heikko peli. Kaapo Kakko, mutta Kakko ei ikinä osannut luistella. Kakko on liian hidas NRi. Hyvä peliäly, mutta liian hidas. Se on sääli, että Kakko ei löydy ikin läpi silleen. No on se nyt vielä nuori, voihan se Seattles. On se pelannut ihan hyvin. Nyt se täällä on loukis. Ole hyvä tuke. Mä kiitin jo tuossa aiemmin. Yritän tänään saada lähtemään. Ai jengillä on alkanut joululoma. Hei, mahtavaa. Hyvää joululomaa kaikille. Mitä te olette tekemässä joululomalla? Tai niin, koululaiset varmaan. Kyllä. Noniin. Viivan kautta. Buffalo ylivoimalla. Anteeksi, Seattle ylivoimalla. Eihän me nyt pitää YV. Coach ei laita meitä YVlle. Me ollaan puoli kautta taisteltu siitä, että coach antaisi meille enemmän roolia tohon noin.
Coach, hei, mitä kuuluu? Meillä on moikattu nyt hetken. Sinä turpa kiinni nyt! Okei. Otetaan tohon noin. Norris. Ja mä nostan nyt. Tarvitaan niitä pisteet siihen Norrikseen. Perron. Laittaa poverille. Tammenpää. Olisiko tosta räpylälle? Aika nätti muuvi. Ja keskellä. Mennään viivan kautta. Laita takas. On nätti. Jes. Ja pakki. Pelataan tämmöstä realistista pakkipeli. Hyvä liike. Laitetaan helppoja kivoja tohon. Ja nyt pakki. Lämäri feikki. Ja uutta tulee. Vitsi mä yritin vetää tosta toisesta. Dakordi torjuu. Mä tykkään Dakordin YouTube-videosta. Kaveri tekee semmosia treenivlogeja. Ne on ihan hauskoja. No niin. Sitten 10 jäljellä. Oisko alakerran kautta? Ei oo. Thompson ei voita näitä aloituksia. Thompson on kyllä ihan ok ollut näissä aloituksissa tänä vuonna. Paljon parempi kuin Berardi oli viime vuonna. Tai McKinnon. Kumpikaan voittanut yhtä. Overi. Hyvä on. Stevenson. Painettavaa sinne. Mitä hei, soundi. Vittu. Oi! Alex Tuck. Kiekko on maalissa. Kavo. Onpa vaikee peli. Oliko Patrick Laine vai Alex Tuck? Nice. Ja hei. Se ajattelisit yhtään mihinkään Buffalo 2-0 johtoon. Kyllä se President's Trophy. Nää pelit pitää voittaa, jos me halutaan se President's Trophy. Kyllähän me Buffalo, hei, halutaan se runkosarja ykkössiä. Ihan oikeasti nyt. 1-1. Ja nyt meillä oli joku oliko meillä 27 vai 28 tehtyä maalia tällä kaudella? Me saatais 2 vai 3 tähän jaksoon, me päästäis pakkina 30 maalin rajapyykkiin. Siis aivan uskomaton määrä. Kuka pakki on viimeksi tehnyt noin paljon? Onks Makar tehnyt 30? En usko. Taisi se 1 voisi päästä aika lähelle itse asiassa. En ole ihan väärin muista. Hyvä on. Hyvää koppia Dakorille painetta. No niin. Ja saman tien vaihto. Hei coach, mä olisin halunnut kyllä hyökkäyspä aloituksen tohon noin. Jumalauta coach. Tää on niin pielessä kuin olla ja voi. Mä taistelen Norriksesta ja sä laitat mun hyökkäyspä aloitukseen kyllä. Ollaan kotsi heikoilla jäällä. Ferrer. Montuuri. Jenner. Heitä viivaa. Täyspaine. Oisko pakki? Sieltä lähtee one-timeri. Power, mikä one-timer toi on rystyllä? Sun pitäis edelleen antaa toi mun 2-5 mulle. Saakeli. Pitää ylä Matthewsin 3-4 vetää täällä. No tääkin on ihan hyvä. Mut ei oo ihan sama fiilis Tammenpäässä, kun ei saa omaa numeroa 2 femmaa selkeä. Katsotaan mitä ensi kaudella keksitään sit. Nyt keskitytään tähän kauteen ja Buffalo ja President's Trophy ja kuka tietää vaikka Stanley Cup. Iso niitti. Ja kyllä mä hei. Jos puhutaan nyt Harttikisasta rehellisesti, mä tiedän, että mulle ei pisteitä niin paljon. Mut pakkina kuitenkin, tulokas pakkina. Semmonen 0,95 pistettä per peli, johat liigaa taklauksessa. Oot saanut Buffalo, joka päässyt playoffeihin johonkin 30 vuoteen, niin oikeastaan sä saat sen pudotuspeleihin. President's Trophy, niin kyllä mä laittaisin itteni siihen Harttikisaankin jollain tavalla. Tekiks Makar viime kaudella 30? Jumaleissa. No kun mä muistelen, että Makar teki joku ihan käsittämättömän määrän tässä lähiaikoina. Saiko se sen 30 perkele? Ei mitään, me saadaan se tällä kaudella Majors. 30 maalia pakilla on kyllä aivan käsittämätön. Mut Makar onkin yhtä hullu. Se ei oo yhtä hullu kuin Tammenpää. Greenway. Laittaa suoraan. Kato, aika kiva move sieltä. Greenway. Laitas pakki Majors. Ja nyt vedetään ihan levyksi. Ei jumalauta. Ei voi tommosia virheitä tulla, kun me taistellaan President's Trophysta. Onneksi Veska otti kiinni. Nyt mä ajoin vähän huonosti vastaan tossa keskialueen. Greenway. Heitäs tohon noin. Kyllä nyt huomaa, on. Ei oo Tammenpää vireessä. Tammenpää pelinkin puolella ollut kipeän näköä. Tuossa tohon noin. Keskellä rystyltä. En tiedä, piti lähteä kokeilemaan, oli täyspäänne päällä ja kaikki. McLeod. Greenway. Saadaanko jotakin? Tohon noin. Ja kutia. Meillä on ihan sikana maski. Ei saada. Ottavainen, otetaan siitä. Istuu alas, iso mies. Ottavaisen tavannut IRL:ssä kerran. Mukava tyyppi. On noin poveri. Ja no. Ja sit nostetaan. Ei mulla on ihan 0 jalka. Nyt pitää hei, tiimipeli. Mä lämään ränniin ja mä menen vaihtoon. Ei saatu Pesonen Granlundeen tosta noin laidan kautta. Jes. Ja peli on tiukka. 4,5 minuuttia kellossa. 2,5. Taitaa olla meidän pelin viimeinen vaihto nyt varsinaisella peliajalla. Pitää iskeä. Syvä. Done.
Mäkään. Ja mä tuoja. Aika hyvin väisti Mäkään. Mut Power hoitaa tää. Power tietää, että pitää vähän paikkaa silloin, kun mä isken vasta. Mennään laidan kautta. Ei vitsi, kun sieltä ei mennyt kukaan. Ollut heikkoa tekemistä nyt Tammen päältä. Hyvä Jenner, iso niitä. Ja vitsi me ollaan siis Buffalo pahat pojat. Mä johan koko NHL taklauksia, Buffalo joukkueenkin johtaa koko NHL taklauksia. Nyt näette miksi. Laitas laita, hieno. Ja sit toiseen suuntaan Taylor. Miten se jättää tosta? Mä halusin päästä kerran iskeä tonne hyökkäystä. Tää on tämmöstä keskialue. Onks vähän tämmöstä pudotus? Tiedätkö, lähenee pudotuspelit, niin pelitkin tiukkenee. Tiukat räpit vasta, se ei oo yhtä hurlumheitä kuin aikoinaan. Tammen päälle Calder, Norris, President, Hartti ja Stanley Cup. Kaikki on mahdollista, hei. Kaikki on vielä mahdollista. Mutta jos me noin runkosarjapokaalit halutaan, niin nyt pitäis kyllä naulata. Ja Seattle Kraken 2-1. Ei voi olla tuo. Tämähän on totaalinen farssi. Ei mitään, 45 sekkaa. Tää on huono peli multa. Nyt pitää nousta esiin. Hei, mä alestin tohon noin, kun jumalautaa. Mitä mä nyt saan mitään aikaa? Mä pusketaan maali eteen. Nyt voi pakkina mennä. Kuitenkin ollaan maalilla perässä. Danni, painetta nyt hei. Meillä on tyhjä maali. 30 sekuntia. Eberle kiinni nyt. Hyvä. Greenway. Thompson laittaa Tammen päälle. Tammen päällä laidasta. Tullaanko perseelle? Aika nätillä suojalla. Hain tohon maalilla, mutta takatolppa! Mikä peliä? Oliko Dan blokilla vai Dakordi otti ihan käsittämättä? Ja me en käynyt päälle. Siis mä en käsitä, kun me ollaan maalilla perässä ja noi pellet ei mene päälle. Siis toi on ihan käsittämätöntä. Oli heikko eka peli tähän jaksoon. Kattokaa nyt. Eberlelle. Kato Poveri, siis tosta suoraan pitäisi iskeä vastaan ja vetää äijän levyiksi, mut ei. Voi. Ice Q 2.0, just näin. Tuleeko tällä viikolla franchise-moodi seuraava kausi? Tulee kaksi jaksoa franchisea. Mun YouTuben aikatauluista, sieltä communitystä näyttää, yhteisöstä. Ai. Tää oli meidän President's Trophyn kannalta, niin tää oli huono häviö kyllä. Mutta kautta vielä 8 pelin jäljellä. Tää on vaan, muistetaan se, että mä tuun simuloimaan aika niin kuin varmaan puolet näistä loppupeleistä nyt tänne. Niin. Perhana. Voittoa tarvitaan. Islanders vastassa. Islanders on niin hajuteen mauta, että Islanders kyllä skipataan ihan suoraan. Eikö niin? Kuka jaksaa katsoa New York Islandersia vastaan matsi? Siis onks chatissa yhtään Islanders-fani? Onks tää En mä voi sanoa noin. Islanders oikeesti sponssasi mua noissa NRI MM-kapoissa pari vuotta. En mä voi sanoa noin. Ne on lähettänyt mulle oman ekipaidan. Mulla on täällä Eki 25. Kattokaa nyt. Eki 25. Ne laittoi mini-ekille paidan. Ei, hyvä jengi. Silti hajutoja mauta. Noniin. Yes, itse asiassa yksi mun tosi hyvä kaveri on Islanders-fani. Mut joo, ei mitään. Ihan hienot paidat niillä on, mutta jotenkin mä oon peleissäkin ollut siellä pari kertaa, niin ei oo jotenkin ollut fiilistä. Mä oon fanittanut koko elämä. Okei, no niin. Mikä on sanonut teet fanittaa Islanders? Ihan vaan niinku kiinnostaa. Kiinnostaa mikä siinä on. Mutta simuloidaan tää peli. Ja tän jälkeen onkin sit vaan 7 peliä runkosarjan jäljellä. Nyt toivotaan, että tulee voitto. 3. erä. Ottaako? No jatkoajalle kyllä meidän nyt jatkoajalle totta kai pitää mennä pelaamaan. 3-3. Saatiin ainakin piste kotiin tästä, että auttaa meidän kisaa siinä President's Trophyssa. Oliko Marner sittenkään ongelma? Torontossa. Niin. No ei se nyt mikään ongelma ole ollut niinku missään vaiheessa. Two-way pelaaja, joka tekee 100 pistettä. Ei vaan noussut playoffeeseen siinä. Nyt pitää naulaa tää peli. Mun pitää nostaa isolla hetkellä esiin, kun Buffalo taistelee President's Trophysta. Toronto nousee vielä. Toronto on pelannut paljon paremmin viime aikoina. Ja Torontolla on 2 ykkösveskaria loukissa. Take. Tohon noin. Vitsi, kun olisi tullut one-timeri. Nyt on muuten aika kiire omiin. Miten toi Barcelona on nopea? Eihän mulla ole tommoista jalkaa. Hyvä save-luukku. Mistä mennään toiseen suuntaan. Otetaan riski. Kamo. Tage Thompson. Tammenpää. Tage. Laittaako takaisin? Miten ei Tage löydä? Nyt pitää olla paikkaus kunnossa, koska mä lähdin nostaa. Mut tukki hoitaa nää. Mut joo, Toronto tulee jengi loukista takaisin nyt. Ja rupee voittaa pelejä. Ikäviä loukkeja pakissa ja maalivahti osastolla. Hienoa. Hei, älä nyt työnnä omiin sitä, herranjestas, Tammenpää.
Mennään laidan kautta. Me tarvitaan vaihtoa, niin me ollaan aivan hapoilla. Saa nähdä, antaako coachi meille enää toista vaihtoa tähän näin. Marrer pelannut piste per peli Vegasissa. Se on ali. Marrer on pelannut huonommin Vegasissa, mitä sen tason pelaaja pitäisi. Mulla on muuten Marrerin Vegas-paita tällä hetkellä tuolla. Noin päin mä voin pitää sitä. Mä ajattelin nauttia siitä siihen asti, kunnes 25 000 tilaa on tubes täynnä, niin silloin mä teen ton Marrer-paita giveaway. Ja sen 25 Holli Vääneri. No niin, hei, rankkarit! Mä en saanut toista vaihtoa enää tohon noin. Nyt tarvitaan voitto tästä, katsotaan. Mä oon mun mielestä mä oon joku 4 tai 5 vetäjä meidän jengissä, niin kato, tää on kyllä ihan väärä musiikki. Tää tarvii tätä musaa, kun mennään rankkareille. Toge. Aika nätti, hei, pikku. Oliko Patrick Kane-mäinen jalan nosto vähän tuolta noin nousee? Ja rystykämme. Hieno, häkki Tage. Voisi kyllä päästä vetää. Se on ihan farssi, että Buffalo ei laita mua vetää. Hyvä on Luukkonen. Hei, nyt tammempaa aski. No niin, hei, mitä mä... Noni. Nyt musiikki pois. Yes. Mä oon saanut enemmän roolia. En mä ennen tässä ollut. Mitä me... Tammempaa! Ei jumalauta, mikä farssi. Tulepa nuori Kovatsuk veke sieltä. Sinun pelisi on pelattu ja pääset pesulle. Okei, me voitettiin, mutta en mä tiedä, voiko tosta olla kauhean tyytyväinen. Miten sä menetät ton kiekko? Ei ollut skill issue, täydellisesti tehty harhautus itse. On kovat kädet, puusepän kädet. Ei oo pehmeät ja hellät. Oh no. Ei tuu Norrista ja Harttia noilla näytöillä, jumalauta. Oli ihan käsittämät. Oi, 2 peliä mennään 0+0. Loppukaudesta, kun tää on meidän Norrisjuna sitten. Ja sitten menee kilpakuppi. Tammempää vaisu. No nyt mä myönnän kyllä, nyt oli vaisu Tammempää. Jaha, ja voidaan käyttää meidän varoja taas. Yes. Mitä laitetaan? Meillähän on meidän Ferrari. Siis Ferrari ei vaihdu yhtään mihinkään. Me saadaan +2 nopeuttakin Ferrarista, niin Ferrari on. Johtibileet, +7 brändiä joukkuekavereet. Hei, come on. Jahtibileet maksaa 70 tonnia. Mun tulokas pahvilla, mulla on vaan 137 000 rahaa, mutta mä mun pienestä lompakosta käytän nyt jengin jahtibileisiin, siis mä saan +7 brändiä joukkuetovereita. Vähän IG-seuraajia ja vähän siis vähän tommoista joukkuekemiaa ennen pudotuspelejä. Mun mielestä tommoista jahtibileet niin on tosi hyvä. Tammempää voi vetää ilman paitaa siellä. Ja nyt otetaan riskiä, otetaan juridiset asiantuntijat pois. Mä oon oppinut vähän käyttäytyä nyt loppupuolesta NHL:stä, niin ei tuu Twitterissä sanomisia tai ei tuu mitään heittoja mediaa edes, mitä ei pitäisi sanoa, niin ei tarvita enää juridista apua. Hyvinvointiopas, bilehile. Merten majesteetti saa ja uskomaton setti. Meillä on jo Ferrari, ei me tarvita tuo kaupunki. Olisiko joku asunto sitten? Luksusviitti. Rannenlaukauksen voima. Joo, hei, me tarvitaan vähän rannetta tähän loppukauteen. Juu, sieltä niin. Akustisia soittimia. Jalokiviä. Onko? Harhauttaminen +1. Lämärivoima menee miinusta, ei me voida sitä käyttää. Luksuskello. Kello käteen. Brändi +5. Lisää niitä IG-seuraajia. Nyt on Tammempää noussut hattuun loppukaudesta. Ei voi mitään. Kestävyys, voimakkuus ja nopeus. Nopeus laskee taas. Talousspesialisti. Terveys vastaa. On hyvä. Kato vähän hierontaa. Ehkä ne kädetkin vähän hellyis siitä. On. Kyllä nyt terveysvastaavan tarvii. Näin. Hyvä setti. Noniin, Ottava vasta seuraavaksi. Mitä teet ensi vuonna? Näette sitten ensimmäistä julkaisussa videossa. Iso juttu. Noniin, ensimmäinen erä ja toinen erä. Katsotaan, joutuuko tässä pelaa. Buffalo on vähän, Ottavakin on vähän semmonen hajuton jengi, niin katsotaan meikö me pelataan. Jos sanotaan näin, että jos Ottava tasoittaa tämän matsin, niin mennään pelaamaan. Muuten annetaan mennä simulaatiolla vaan. Katsotaan, mitä tapahtuu. Hyvä maalijohto tällä hetkellä. Tosiaan, oliko tässä nyt 6 peliä jäljellä? Me putoo itekin laskuista, mutta näyttää tuleva
voittopelistä ja hei, tää on hyvä joukkueen merkki. Siis me ollaan loppukaudesta oikeasti ihan niinku siis simulaatiossa voitettu ihan käsittämätön määrä pelejä. Eihän mä nyt yksin näitä kaikkia tuloksia tehnyt. En mä nyt niin hullua ollut. Kyllä mä nyt on niinku paras pakki ollut tulokkaan, ketä täällä NHL:ssä on pelannut, mut kuitenkin. Ja hei, mä oon noussut 80 overalliin, näette tuolta vasemmasta yläkulmasta. Loistavaa, hei, loistavaa. Mites hei, tilastot, mennään kattoo vähän, missä mennään tällä hetkellä. Monta peliä nyt oli täsmälleen jäljellä, koska mun matikka nyt ei muista edes monta peliä me ollaan menty. Mutta 50 voittoa Buffalolle ja 100 pistettä. Kuka olisi uskonut? 76 peliä, eli 77, 8, 9, 4, 5, 6 peliä jäljellä. Ja Winnipeg Jets on 3 pisteen päässä meistä. Hyvältä näyttää. Mutta nyt meidän pitää saada pisteitä. Hei, 3 peliä ilman pisteitä. Ei voi käydä päinsä. Paitsi viime peli, hei, meidän pelaaja taisi tehdä yhden syöttöpisteen. Ei huono, mutta hei, Capsi vastasi, ne taistelee pudotuspelipaikasta 41 voittoa. Iso matsi. Ei tuu Benny hyppyä, joo, Buffalo pääsee playoffeihin. 4-3. Tosiaan oli 6 peliä vielä, niin pitää vähän valikoida vielä. Mä en tiedä, onko tää Capsi vierais vielä semmonen niinku ihan sytyttävä matsi tähän. Okei, no 4-4 on peli kolmannessa erässä, niin nyt pitää mennä naulaa. Mä yritän mennä just näihin mahdollisimman tasaisiin peleihin pelaamaan. Ovechkinin viimeisiä kausia. Onko jopa viimeinen? Olit aikaisemmin 81 ja nyt pudonnut 80. Ai oli? Mitä? Jahtibileet! Ei jumala. Tää on ainoa paikkakunta, missä tää on tämmöstä joka... Onks jahtibileet ottanut tammepää puhtiin overall putoin? No niin, loppukauden ylimielisyys. Oli iso voittoputki ja on ollut vähän 4 maali-iltoja hallitsevaa Stanley Cup-mestaria vastaan ja ollut vaikka mitä tosta noin. Ja nyt mä vedän tohon etuyläseen. Annetaan Tage Thompson ja kuka lähtee? Hei! Kuka sä luulet olevas? Haluatko sä Jos joku ei miellytä, niin pääsee muun muassa tuohon kehään, niin mä lätkin turpaa niin perkeleesti. Tuolla on saatana hyvä kehä tuolla alapuolella. Tuskin yksikään paskahousu uskaltaa lähteä. No ei, jos ei uskalla lähteä. Ja sieltä Alex Tulk 5-4. Onko Suikkanen polkenut polkupyörää koskaan tässä rakennuksessa? Kova setti. Välikaasua vähän annettiin Hervanan valtaväylällä. Ja sit meillä laidan kautta on hyvän näköinen. Tuolla on muuten one-timeri. Kato mikä löytö! Terve! Ja David Perron. Siis mikä sniperi? Nyt oli semmonen Patrick Lainemainen. Tommoset jätkät hyvä, kun en tiennyt edes kuka on, että... Ei mun pitänyt. No mut David Perron, en tiennyt kuka on. Kyllä, mutta oli aika hieno. Sieltä kämmen, feikki, syöttölinja, pää auki ja Perron on siis ihan patelainen. Tai Ovechkinina siellä. Ja vastustajan coachi ei oo tyytyväinen. Sarja kärki kun tulee kaupunkiin, niin ei helppoa. MP Hystrade. Mainitsin ton liven alkuun, kun höpöteltiin. Sairasta. Niin, mä leikkaan ne alkuhöpöttelyt aina livestä pois. Siis jos katsotte jälkikäteen. Niin on Hughes trade. Mun mielestä se oli Minnesotalle voitto. Et sä saa ton ikäistä franchise-pelaajaa. Hughes on liigan top 5 pelaaja. Sä et saa tommoista tai top 10, top 5. Mut tossa iässä sä et saa ton ikäistä pelaajaa tradeillä. Et ikinä. Joo, ne antoi paljon takas. Joo, Hughes voi lähteä 1,5 vuoden päästä, mutta se on worth trade mun mielestä Minnesotalle. Ottaa se chanssi. Saada Hughesin tasoinen pelaaja. Vaikka ne joutuu antaakin. Se on ehdottomasti worthia sieltä, niin hyvä setti. Sitten jos se lähtee 1,5 vuoden päästä, niin lähtee. Mitä jos Minnesota voittaa kannun tällä kaudella? Kaikki on mahdollista. Hughes on ihan hullu. Lämärifeikki. Hienoa, otetaan. No niinku, Hughes on aika paljon samaa kuin Tammen päästäs viivapelissä. Siitä vaan puuttuu toi fyysisyys. On yhtä pehmeät lanteet. Ei. 6-4 voitto. Tai johto. 21 vetoa meille 6 sisään. Ja siellä on ollut aikamoinen imurimaalis. Hyvä setti. Hyvä poveri. Annas tohon noin. Ja Norris. Laita Bensonille. Benson laidasta. Aika hyvän näköinen. Ja Benson. Mitä keksii? Laittaako etu se? No ei oo Kanuksin lähtenyt, ja se on sääli. Mielestäni Kanuks näytti pari vuotta sitten niin ihan NHL parhaita jengiä papereilla. Ne jollain 3. veskarilla meinas pudottaa Edmontonin silloin ekaa kertaa, kun Edmonton pääsi finaaleihin. Game 7 hävisi. Se oli ihan uskomaton. Ne olisi Demkonkaan ollut silloin Floridaa vastaan finaalissa 110%. En tiedä mitä tapahtui sen jälkeen. Oli Miller
Pettersson riidat ja vaikka mitä. Ovechkin. Vau. Mut upea nähdä, että NRistä tulee isoja tradeja. Sitten Skinner trade siellä samaa. Siitä mä IGskin laitoin aika pitkät tekstit. Hyvä, että NRissä vähän tapahtuu. Muutenkin NR on ollut superhauska seuraa. Mä olin sit tosiaan ton viikonlopun kipeänä, niin jumalauta. Mä istuin siis 3 päivää sohvalla sängyllä, niin katoin noita dartsin kisoja, mitkä on käynnissä, ja sit vaan NR highlightteja ja NR klippejä ja ihan sikan kaikkea. NR oli primetime-pelejä, Devils pelasi 2 kertaa primetimeissa viikonloppu. Hauska viikonloppu. Vaikka kipeänä olikin. Noniin. Greenway, laitas tohon noin. Power, hyvä haku. Melkein mennessä tuossa syöttöpiste. Oisko se maali nyt? Hei, jakson ekaa maali tarvitaan. Me johdetaan 2, meillä on hyvä chanssi tästä näin voittaa tää peli. Me voidaan ottaa vähän riskiäkin hyökkäyssuunta. Power. Mennäs tohon. Hyvä. Otetaan vaihtovia, saadaan freshit. Ei tuu päästään Minnesotakaan hyyssiä ilmaisena. Niin, no sekin on oikeesti. Siis miettiä, että Minnesota voi mennä Hyssin kanssa tämän vuoden loppuun. Mitä jos se tykkää olla siellä, tai mitä jos se haluaa ensi vuonna lähteä. Sitten tekee Mikko Rantaset. Vaihtaa se ensi vuonna trade deadlinella. Vaikka sinne Devilsiin tai mihin ikinä. Ei nyt varmaan saman verran saa takaisin mitä ne antoi, mutta se on silti se riskiarvoinen. Et sä saa Quinn Hughesin tapasta pelaajaa NHL:s trading kautta. Se on niin harvinaista. Se pitää käyttää hyväkseen, kun tommonen chanssi on. Siis se run-tradekin oli ihan sairas, mutta kun toi Hughes on next level. Hughes on parempi, nuorempi. Ja vielä toi extra vuosi jäljellä sopparia. Vau. Mä menen vaihon kautta. Kamerakulma on kiinteä. Katoitko majoreita? Mä katoin vähän semifinaaleja, en mä kyllä muuta. Mun piti eilen mennä Major Watch Party bileisiin, mut oli kipeänä, niin ei päässyt. Joo, nyt johdetaan 2, niin voi vastailla chatin kysymyksiä loppupeli vähän enemmän, niin antakaa vaan tulla, jos on kysymyksiä. Mut joo, toi on hyvä toi Cherry. Siis, onko muuta Greenway laittaa tohon väliin? Siis ihan käsittämätön hinta Cherrystä. Siis viime vuonna Cherry waiverseillä, oliko jopa 2 kertaa. Olisi kaikki saanut se ilmaiseksi. Ne vaihtoi Skinnerin, joka tienaa puolet vähemmän kuin Cherry. Ja mun mielestä Skinner on parempi kuin Cherry. Siis 50-50, molemmat on liigan niinku huonompia aloittajia, mut niinkun... Mä tykkään itse Skinneristä enemmän ja puolet halvempia. Sitten Edmonton antaa vielä 2. kierroksen varauksen ja kulakin siihen päälle. Siis aivan niinku käsittämätön. Mä en ymmärrä Edmontonin, ja Edmontonilla on niin tiukkaa vielä capin puolesta, mä en ymmärrä. Mun mielestä Cherry ei ole ikinä ollut sen cap hitin arvoinen. Se on 4-5 vuotta sitten, sillä oli tilastot ihan hyvät, mutta niinku ei... Jotenkin silmätestiltäkään ei ikinä vakuuttanut Cherry. Nyt meillä on ylivoima. Vau. Ja mä laitoin kunnossa Stuart Skinner puolustuspuheen mun IG:seen tossa. En mä sano, että se mikään jumala on, mutta Stuart Skinner on parhaimmillaan ollut hyvä NHL-aloittajan tasolla. Ja ei se, et sä oo paska veskari, jos sä saat sun joukkojen 2 kertaa putkea Stanley Cup-finaaleihin. Ihan sama, että sulla on McDavid ja Draisaitl siellä silti. Edmonton on hemmetin vaikea paikka olla maalivahtina, sillä pakistolla vielä. Skinner ei oo niin paska, mitä fanit sanoo. Muista Penssi olisi pitänyt antaa siinä treidissä jotain kylkeä, eikö Edmonton? Oisko läppy tohon kesken? No joo, vähän. Okei, nyt on ollut löysä peli. Siis näkee, että on runkosarjan lopussa. Täällä puhutaan jostain Jarreista ja saatana Skinnereistä, kun pitäisi ottaa mustaa häkkiä. Jotain vaihto tähän näin. Okei, tää oli aika heikko peli, mutta haettiin se voitto kuitenkin. No ei itse asiassa ollut heikko. Me laitettiin ihan Perronille ihan huikea passi. Tehtiin 1 hieno maali tässä pelissä. Ja näin. Hei. Mitä? Onks 3 voittoa ja 1 häviö tähän näin? Ja 5 peli jäljellä enää runkosarja. Katsotaan ketään vastas. Ei oo Edmontonin GM samassa kenkä. En usko.
2 kertaa putkeen finaaleihin. Tampa Bay Lightning, tää on kyllä paha jengi. Mä luulen, että Tampan läpi. Siis Tampa tulee olemaan yksi pahimmista vastustajista tuolla playoffeissa, mutta niilläkin on vaan 40 voittoa. Hetkinen. Mikä tilanne on Tampa Bayllä? Kato, he's playing winning hockey. Kuulitteko? Siis fanit tykkää, mutta Tampa Bay Lightning ei ole pudotuspeli paikalla. Hetkinen, ja Floridakin taistelee. On muuten tiukkaa täällä loppupäässä pudotuspelejä. On tiukkaa. Ei ole kuin Rangers, Islanders, Devils ja me varmistettu pudotuspeli paikat. Ja täällä on Toronto putoo playoffeista, Tampa. Siis ihan uskomaton itäinen konferenssi ollut. Tää itähän on ihan auki nyt. Hei, tää on iso matsi. Jos me voitetaan Tampa, niin Tampa on todennäköisesti ulos pudotuspeleistä. Siis tämähän voi todella iso peli olla. Ei me haluta pelata Tampaa vastaan playoffeissa. Ei missään nimessä. Tampa on hemmetin kova jengi. Tää on tohon noin. Ja näin. Sitten. Tampa Bay Lightningia vastaan. Nyt on iso peli. Halutaanko me se Tampa pois sieltä playoffeista? No 4-1. Ja oi! 30 maalia lähelle. Kato. Kova setti ja 3 erää. 4-1 voitto. Ei tarvinnut mennä edes pelaamaan, kun oli niin selkeä peli jo 2 maalin jälkeen. Me ei olla Pittsburgh Penguins IRL:ssä ja hävitä 3 maalin johtoa. Miten Penguins teki IRL sen 2 kertaa putkeen? Rangers vastasi seuraavana. Miten muuten peli ei ole antanut meille mitään haastetta tähän loppurunkosarjaan? Vähän tyhmää. On ollut kyllä tosi tyhmää. Mutta ei mitään. New York Rangers vastasi. Tämähän oli ihan idän kärjäs MSG:llä. 4 peliä kautta jäljellä. Pelit vähenee, pidot paranee. Vai mitä se meni? Jahtibileet jatkuu. Joo, Buffalo 105 pistettä. Me ollaan jo varmistettu käytännössä meidän divarin voitto, mutta nyt pelataan hei sit President's Trophysta ja siitä omasta Norriksesta. Ketkä 2 joukkoa Stanley Cup-finaalissa vastassa? Toronto ja Colorado. Come on. Ja 3 Rangersia vastaa 1-1. Joo, kyllä me mennään. Kyllä me mennään Rangersiin. MSG:llä vielä, siis NHL-ikonisin areena mun mielestä. Kerran päässyt IRL:ssä kattoo. Liput käsittämättömän hintaiset ja bisset maksaa 30. Ei välitetä siitä. Siellä osataan kyllä rahastaa. Jos te luulitte, että Suomen peleissä on kalliit hinnat, niin menkääpä MSG:lle. Popparitkin maksaa varmaan 43 €. Siis mä oon ihan tosissani. Noniin. Mä oon MSG:llä ostanut elämäni niinku kalleimman yhden juoman. Hinta taisi olla niinku 40. Ei puhuta mitä siinä juomassa oli, mutta voitte varmaan kuvitella. Noniin, hei, laita tänne viivaa ja laitetaan MSG laulamaan. Miller. Panari. Miller. Niin täällä on 2 Milleria. JT ja... Mikäs toi pakki on? Toi on... Miten mä muistan? Keandre eikö ollut? Juu. Otas tohon noin. Lätty, rystyl. Kato! Melkein meinaa Shesterkin. Meidän pikku niitti! Huhhuh! On kaunista. Mä sytyn tolle niitille. Ja nyt Miller tulee, pitää olla herää. Siis... Mä en nyt nähnyt yhtään, että kuka veti ton... Mikä toi niitti oli keskellä? Olisi ollut uusiltakin ihan kiva katsoa. Quinni veti aivan levyyksi. Onko ja sieltä Tage Thompson 2-1. Kattokaa nyt, loistavaa. Joo, vesipullo. Kyllä, just näin. Appelsiinimehu. Kahvi. Jenkeissä on kyllä aika vahva appelsiinimehu, täytyy sanoa. No joo, ja ei lähdetä tähän keskusteluun. Keskusta tiiviin. Hyvän näkö. Ii saakeli. Mä oon menossa muuten tänä perjantaina kattoo Tampereelle Ilves Espoo, ja sit mä oon lauantaina menossa kattoo Espooseen kanssa. Samaa match-appia. Että bongaamat niistä matseista. Kuka sanoo moi. Carrick laidasta. Mä otan tohon noin perseen. On nättiä. Ja pärssi. Ei mee Luukkoselle. Joo, joku kysyi, että onko Tammenpäät bongattu Luukkosen kanssa vielä baarissa. Siis siitä. Joku valitti oikeasti Twitterissä, jos ette käytä. Siitä, että Luukkonen oli niinku jonkun hävityn pelin jälkeen ollut baarissa. Niinku silleen, so what? Jengi elää niitten elämää. Mitä väliä?
Siis jotkut fanit oikeesti silleen, että jos joku pelaa NHL, niin se ei saa niinku pitää hauskaa. Se ei saa mennä ulos mihinkään, pitää vaan olla himasia. Ei saa tehdä mitään muuta kuin vaikka lätkää. Se on jotenkin niin rasittavaa oikeesti. Vasta on noin. Ihan normi-ihmisiä nekin on helvettiä. Lukkonen haluaa mennä hävityn pelin jälkeen ottaa bissen, niin mitä väliä? Ketä kiinnostaa? Norris. Vasta on noin. Brodinski. Syvä. Hyvä Lukkonen. UPL. Iso koppe. Otetaan tohon noin. Benson. Laita. Benson laittaa rystyltä, mutta ei. Se Lukkonen keissi oli vielä ihan käsittämätön, kun sillä oli joku 2 päivää vapaata vielä sen pelin jälkeen. Noniin, ei mitään, vaihos ollaan. Toi on Suomessa niin ihmeellisesti pelin jälkeen pari bissejä. Niin, no eihän mä oo mikään huippu-urheilija, en mä tiedä mitä jengi käyttäytyy. Mä oon ymmärtänyt näin, mä oon paljon kuunnellut niinku Spit and Chicletsista podcastia näin ja kuuntellut tarinoita. Niin se on ilmeisesti ollut NRissä sillä niinku ennen 2015 ja ennen. Varsinkin joskus, siis Ysärillä, Teemu Selänteen sanojen mukaan, niin pelien jälkeen oli hallin keskellä hallin pukuhuonetta niin kuin siis kylmässä niinku bissejä. Et pelin jälkeen jengi tuli Ysärillä niinku NR-pelin jälkeen ottaa pari bissejä siihen niinku pelin jälkeen pukuhuoneeseen. Pukuhuoneeseen. Vähän on ajat muuttunut. On varmasti asiat mennyt paljon ammattimaisempaa suuntaan. Ei tuu pregame-livejä. Ja siis oluthan on oikeesti yksi parhaista palautusjuomista. Sitä en osaa sanoa. Joo. Jano. Otas tot lailla. Toi oli kyllä. Siihen. Oisko takaa? Nyt mä nousen tähän keskelle. Nyt! Ja Chesterkin. Ei, hei! Mut ei mitään. Norris laittaa ripari sisään. Vieläkin haetaan sitä ekaa maali, mutta tää oli iso kaappi. Hyvä suojaus sieltä. Ja ei, siis mä oon niin iso. Mä oon niin tommonen, tiiäks, vahva. Käyty salilla, käyty jahtibileissä. Ei saa kiekkoa pois. Pikku takapaati ja Josh Norris laittaa kiekko sisään. Kaunista. Pakki. Thompson. Mitä? Miller vedetään aivan levyksi. Sukker. Miller. Hyvä näin. Ja... Mies yli laida. Ota Miller siitä. Ylimielinen sontalle ja... Noniin. Laitetaan hermostuma. Toiseen suuntaan. JT. Varataanko JT Milleria jenkkiä olympiajenkiin? Mitä luulet? Kyllä mä luulen, että se valinta. Se on niin semmonen jenkki. Kapteeni vielä Rangers, niin se valinta. Näin. Tage Thompson. Viiva. Ja sieltä! Ei uppo. Miller. Laidasta. Haastaa hyvä Byram. Jätetään alakerran kautta. Onko 4v4? Nyt on taitureille tilaa. Tammen päälle on tila. Vähän jalan kautta on aika kiva, pikkukiva tosta. Byramille. No. Nyt mä nostan tohon. Jes. Tullaan persessua. Ja pöksyistä. Lähi haastaa tohon noin. Mut Chesterkin. NRin paras veskari. On se. Thompson. Tage nostaa. Hyvän näköistä. Ja tukki. Tammenpää. Nyt siis pitää hakea se maali. Nostaa tähän keskeltä taas. Nyt. Ja rystylt sisään. On kaunista, mut ei mee. No Millerit on ollut hirveä.
Ihan iholla tässä matsissa. Ei kun siis franchise, siis toi Euro Big Boys franchise loppuu tällä viikolla. Vikat jaksot. Ei tietenkään franchise mode ole loppumassa, se on mun niin kuin, mitä se nyt sanoo? Siis se on mun parasta sisältöä, kannattavinta sisältöä. En oo käynyt kattoo CS livenä, paitsi Suomessa. Lasketaanko sitä? Anteeksi. Kai se lasketaan. Elisa Masters, hyvä niitä. En oo ulkomaan käynyt. Ei vitsi, kato. Ei mun oikeesti pitänyt noin ärsyttävää pyyntöä tehdä. Mä katsoin, että toi Foxi lähtee, että on Green Bay perään, ja sit mä vaan pyytäisin jätölle, että siihen jäisi enemmän tilaa. Mutta se Foxi jää jostain sit muuhun kiinni. Mä oon niinku, mä oon pidetty. Taimenpä. No. Just joo. Kyllä. Siba. Mut siis miettii näitäkin aikoja, en mä nyt sano, että mä oon pelannut hyvin tässä jaksossa. Pari syöttöpistettä. Muuten kyllä vähän tämmöstä. Ei mitään parasta, mutta pakkiin on välillä. Ei pakkiin ole aina semmoista niinku ruusuilla tanssimista ja maaleja joka pelissä ja 4 maali-iltoja Floridaa vastaan. Totta kai niitäkin on välillä, mutta sitten tulee tämmöisiä hiljaisempia jaksoja. Mutta ei oo omissoinut, hei. Otas taas näin. Byram. Haali. Laidasta. Ei saakeli. Haali menettäisi. Jenner. Byram. Tähän näin. On nätti. Ja sit mennään. Alakerran kautta. On hyvä haku. Tarvittais 30 sekkaa. 30 sekkaa vedetty vaihtoa. 5 minuuttia kellos. Meillä on kyllä 2. Otetaan nopea vaihto tähän. Kyllä mulla ei ole katset seuraavassa pelissä. Coach, sä voit pitää mua penkin loppupeliin. Meillä ei mitään hätää tästä näin. Enää 2 kautta Big Boysia. No me vedetään ehkä silloin sunnuntaina 2 kautta. Riippuu tilanteesta, jos ei Stanley Cup nouse. Mutta mä sanoisin, että Big Boys menee maks 6 kautta. Hyvä. YV. Hei, nyt voitais YVllä, mä luulen, että Rangers vähän joutuu ylihyökkään, niin me voitais YVllä yrittää nyt iskeä tota. Tulee tuolta. Benson. Hyvän näköistä. Nättiä. Panari joutuu rikkomaan. Miten mä oon nyt ollut jotenkin? Mä oon ollut ihan... Joo, mikä koppi Shesterkin. Aika realistinen Shesterkin kyllä. Mä oon ollut ihan aisoissa tän matsi. Tuohon noin. Mä voisin jakaa. Mä oon tämmönen jakelija tänään. Tuohon noin. Ai, käytiin keskialueen puolella. Joo, kyllä livet on niinku, siis mun duunin niinku silleen tulojen osalta niin ehdottomasti ykkösjuttu. Ensi vuonna mä yritän kans videoissa lähteä rakentamaan niinku isosti. Näin! Hei, iso voitto. 4 peliä enää kautta jäljellä. Millä joukkueella Big Boysin jälkeen? Vedetään Big Boysin jälkeen kanadalaisella jengillä. Joku kanukkijengi laitetaan äänestys pystyyn. Näin. Columbus vastasi seuraavaksi, se voidaan varmaan skippaa. Ei ole montaa peliä enää jäljellä. 60 pistettä, hei. Ollaan saatu 60 pistettä kaudella niinku, tai pelaajana saavutettu. Se 2 maalia tarvittaisi vielä 30 kaappia. 80, 81, 82. 3 peliä jäljellä. 53 voittoa. Ja onko se Winnipeg nyt kuinka lähellä? Ei, ja kato, Winnipeg on hävinnyt, Devils on hävinnyt. Me ollaan siis käytännössä jo tässä vaiheessa voitettu toi President's Trophy. Siis ihan super jees. Hyvä jätkä! Pelaatko pudotuspelejä tässä jaksossa? Ei, pudotuspelit sitten ensi vuoden puolelle. Kuulostaa niin dramaattiselta. Okei, Columbus simuloidaan tästä suoraan. Toivotaan, että äijät saa
äijät saa Columbuksen hoidettua ja sitten katsotaan noin 2 viimeistä joukkuetta, jotka on jäljellä. 3. erä 4-2 sieltä. Loistava. Hyvä voitto ja kyllä toi voitto nyt viimeistään, hei, varmisti Buffalo Sabresin President's Trophy. Siis kuka olisi uskonut? Chicago Blackhawks vastassa. Olisiko runkosarjan viimeinen peli mun osalta Chicago vastaan? Siinä olisi fiilistä. Se laituri Tammenpää koti. Chicago Blackhawks Connor Bedard, vedetään vähän Connor Bedardin levyksi. Se kuulostaa hyvältä viimeiset matsilta tähän näin. Ja sit onkin pudotuspelien aika, katsotaan. Otetaan terveyttä vähän maksimiin ja vähän X-Factor-pisteet pitää niitäkin saada. Noin, jes. Yhden pelin voitto riitti Joo, kyllä tolla oltiin jo President's Trophy voittaja. Mehän voitetaan tästä kyllä ehdottomasti. Eihän me nyt hei Chicagolle hävitä. Chicago. No 2, okei. Vierais Chicago 1-3 johossa. Tää on tosiaan nyt runkosarjan viimeinen peli. Simuloidaan se viimeinen, mut hyvä runkosarja hei. Buffalolla nyt meidän osaltaan niin lopetetaan tää vaan kliinisti. Eli 2 maalia tarvittais siihen 30 maaliin pakkina. Siihen voisi olla tosi tyytyväinen. Näin. 5-3 YV:llä Boston. Chicago aloittaa. Mitä mä olin vaihos 2 sekuntia eräalussa ja sit laitettiin heti mut aski. Aika mielenkiintoinen tyyli coachilla. Ja hei, nyt on 5-3, nyt pitää purkaa sekin ja suoraan omaan pelaaja. Ei juma. Ei oo soinut vielä omissa tämän jakson aikana, kun mä oon ollut kentällä. Eikä anneta nytkään miesten levyys. Loistava. Tästähän näin. Tässä Bertuts. Klasik, iso blokki. Loistava. Näin. Klasik. Burakovski. Mulla on blokki. Jano. Tukki. Tammenpää. Hyvän näköisellä muuvilla. Laitas tukki tohon noin. Tulee takas. Aika. Siis hyi olkoon oli likainen kuvio. Siitä kun oltais saatu maali. 4 minuuttia, hei. Siellä on joku ottanut femma. Kuka on ottanut femman meidän joukkueesta? Kurashev. Mä otan femman kohta. Ainakin itse. Kurashev jäi sinne, niin. Bayram. Nyt otetaan vaihto. Mulla on minuutin vaihto AV:lla. Paha keissi. Mut mä katon, pakko kyllä katsoa, että kuka ton on ottanut ton 5. Siis sairasta. Kuka on sikailut tolle? Cliftoni laitotaklaus. Kuka oli? Pate? Tietääkö Pate? Kuka on Clifton? Tommoset jätkät hyvä, kun en tiennyt edes kuka on, että... Terve Jusa. Kenet laittaisit Suomen ykköskenttää olympialaisissa? Hyvä kysymys. Multa on paljon kysytty. Mä en ole vielä ajatuksella ehtinyt miettiä tätä. Niinku Aho ja Rantanen mulla on ekan mielessä. Aho, Rantanen ja kuka siihen laitettaisiin? Kukas laitettaisiin siihen? Olisiko se Hintsi? Aho, Rantanen, Hintsi. Ei todellakaan, sori. Mitä helvettiä? Nyt mä laitoin GM Pesos-hatun päähän. Ei voida Aho ja Hintsiä laittaa kyllä viime kisojen jälkeen samaan kenttään. Aho, Rane ja joku. Olisiko joku Hidden Gemi? Kaapo Kakkonen. Granlund, Hintz, Rantanen. No niin, jos me halutaan se Dallasin viime vuoden jengi, niin tai se niin joo. 4-1. Toi kenttä oli kyllä Dallasissa aika hyvä, ja niillä on kokemusta kimpassa. Mä olisin ihan tyytyväinen tohon kenttään jo. Mut ketä Ahon viereen kysymys kuuluu? Laita pukki. Sebbe pitää saada kuntoon kisoihin. Sebbe on yksi meidän tärkeimpiä pelaajia, varsinkin kun Barkkoman pois. Mut hei, mitä täällä Chicagossa tapahtuu? Ei me President's Trophy voittajana nyt Chicagolle voida hävitä. Chicago on kyllä IRL:ssä ollut tikissä, mutta ei ne tässä pelissä ole kuitenkaan. Eikö sitä tulevaisuudessa Suomen maajoukkojen päävalmentaja? Joo. Mä huudan niille samalla lailla kuin mun Viapro. Viapro, franchise äilö. Mä tuun niinku...
Jos mä olisin coachi, mä tulisin tietysti koppiin. Sitten mulla olisi kajari päällä. Sitten mulla olisi semmonen nappi, mitä mä painan, niin tulisi vaan. No me halutaan tätä tänään niin paljon. Me otetaan tää tänään aktiivisella pelaamisella. Voitto tai kuolema. Tiedätkö sä, en mä niinku mä voisin olla niinku monta coachia samassa paketissa. Mulla löytyisi aina niinku tilanteeseen kuin tilanteeseen. Niin. Me pyöritetään monen 100 000 juttua ja te tuutte mulle naureskelemaan. Siis... Conor Bedard, ota siitä, ai että. Jäikö sinne istumaan? Hei, Bedardille tuli joku loukki IRL:ssä. Toivottavasti ei missään olympialaisia. Olisi ollut kiva nähdä se siellä. Jos se olisi edes päässyt Kanadan olympiajengiin, niillä tulee kyllä ihan käsittämättömät valinnat. General Manager. Se pitää kyllä saada. Mulla ei ole sitä mun soundboardissa. Totaalinen farssi. Mut hei, nyt pitää oikeasti... Tässä on turha niin lässytellä, että yksi tsemppaa hyvin ja yksi antaa kaikkensa joukkueelle ja asenne on kohdallaan. Ja... Asenne on kohdallaan. Joo, totta. Viime ajat mennyt Chicago vähän huono. Silti mun mielestä on positiivinen yllätys. Hei, 2 maalia perässä. Tää on meidän runkosarjan viimeinen peli nyt, missä me ollaan pelaamassa. Nyt pitää iskeä. Laitan kautta aika nätillä suojalla. Ja keskeltä. Ei päästy. Vieläkin 0 maalia. Ei voi olla 0 maalin jakso. Bayrami alakerran kautta. Ja lämäri lähtee. Miten se ei tuu? Kato. Chippi. Ronaldo. Rolle ei kyllä harrastanut tommosia chippejä. Messi tykkäsi chippailla. Dickens. Hyvä on. Perä. Hall. Loistava. Otetaan sitä noin. Kiskis. Laidasta. Ja välillä aika mukava lätty, mutta ei puto. Teuvo. Istuu alas Teuvon jutella. Lasen Bertuts. Mulla on tästä välistä. Hieno. Nyt pakko ottaa vaihto. Eikä oltais uuden meemivalmennustyyli. Se on just näin. Ei varmasti ole coachi, joka saa samalla tyylillä valmentaisi. Mutta siis kuinka motivoivaa voisi olla, että sä voisit yhdessä pelissä olla vaan niinku... Se on 7. peli, niin kuin mä sanoin. Sitten saatana odottaminen loppuu taas! Tää perkele odottaminen loppuu! Ja sit sä tuut toiseen vaihtoon silleen. Mä mietin vähän aikaa, että mä sanoin, että hetkinen, että sulla on varaluistimet, millä sä et voi pelata. Ja miksei sulla ole sit varaluistin, niin millä voi pelata? No niin. Matala. Aika kiva ohjuri. Mut hei, runkosarjan viimeiset 8 minuuttia. Nyt täysfokus tähän. Me vedetään Teuvo tosta matalaksi. Yes. Ja sitten, jos me halutaan tää 2 maalia nyt tehdä tähän loppuun, vika 8 minuuttia, niin tässä vaiheessa pitää kyllä pystyä ja iskeä. Jukka, nyt. Chicagolla täyspaine, ollaan keskellä. Hyvä. Sit vaan yksi purku. Joo, mä oon vielä vihreillä, niin ei missään nimessä mennä vaihtoon vielä sukkerampu. Lasikki nyt isketään vastaan. Aika kiva niitti. Hei, paine. Me ollaan 2 perässä äijät. Just näin. Paine. Mä tuun 4. karvaajan tänne. Hienoa. Hyvän näköistä. Ja Donato. Lasik. Tukki. Tohon noin. Oisko takatolppu? Nättiä. Ja kilvelle. Oliko Spencer Knight maalissa? Hyviä koppi. Nyt on pakko ottaa vaihto. Vähän riskiä. Teuvo tulee tuolta, mutta Daali hoitaa. Miten se ei uppoa sinne? Missä tehot? No en tiedä. Ei oo kiekko maalissa. Mitäs tähän nyt sanois sitten? Kyllähän se jostakin noista se maali pitää pystyä tekemään, jos haluaa pärjätä. Oh my god. 5 minuuttia. Pakollinen. Meillä on se 2 vaihtoa nyt jäljellä. Ja Bedard. Kyllä me jengiä vedetään levyyksi meidän viikas runkosarjan pelissä, mutta voittokin halutaan. Tosta otetaan Toudraki. Tommonen Matthews-mäinen. Ei saatu maalille sitten. Byram. Norris. Tammenpää. Laidasta. Nyt olisi keskellä ehkä. Ei vitsi, kun mä ajaudun tuohon. Mennään laidan kautta. Hyvä. Nice. Ja viivan kautta. Te ei löydä. Mikhail. Iso niittiä sinne. Ei voi päästä! Oi! Mä näytän, mistä se kana kusee, saata. Vähän loppuu aika nyt kesken. Mä yritän täällä vetää ympäri kenttää ja saada jotain riistoja, mutta en voi. Ja se on siinä. Se on huono.
täytyy sanoa, että oli kyllä iteltä huono runkosarjan loppu. Mitä tähän jaksoon meidän botti teki yhden maalin, me saatiin muutama syöttöpiste saatiin, mutta ei niinku ennen playoffeja niin vähän ehkä se tulikuuma vire, mikä meillä oli siinä runkosarjassa, sanotaan, että pelit 50-70. Yksi niin kuukausi se on kyllä hävinnyt maksaa 500 täysin. euroa. No niin, tällä viikolla on aika kovaa hommaa äijällä. Onko farssi vai uusi iso kälemaakkari ja jäsenpelit tällä viikolla iso muna mukaan? Kamo Patasynä, iso kiitos jäsenyydestä. Just näin. Joo, tällä viikolla kiireinen viikko. Vedetään vikat jäsenpelit ja paljon kontsaa. 2 franchise-liveä ja tää on vika Biaprolin tältä vuodelta. Mutta hei, NHL runkosarja ei anneta tämän negatiivisuuden nyt häiritä. Koska me voitettiin kuitenkin se President's Trophy. Se on iso saavutus Buffalolle, joka niin kuin ei kuitenkaan ollut playoffeissa 15 vuoteen ainakaan ennen tätä kautta. Ja mulle itelle, jos katsoo kauden tilastoja, niin 70 pistettä 71 peliin. No joo, vielä on toi Dallas, mutta simuloidaan toi tosta ja katsotaan, kuka tulee pudotuspeleissä vastaan. Me ollaan se President's Trophy jo saatu. Tässä ei ole mitään panosta tässä Dallas-matsissa. Terveisiä Miamista. Oh my god. Mitäs Miamissa? Katsotaan. Ja sieltä. 4-3 voitto Buffalosta, vielä 3-1 oltiin perässä. 60 pistettä. Tää on ihan, siis mitä mieltä Tammenpään runkosarjasta? Nyt jos mietitään ennen kautta, niin ottaako fanit tämän vastaan? Mun kokonaisuus on pudonnut 79. Mitä on tapahtunut? Simuloidaan seuraavaan lukuun. Katsotaan, mitä tapahtuu, kun päästään pudotuspeleihin. Mutta ennen sitä, niin käydään läpi tää NHL:n runkosarja. Me Buffalolla 111 pistettä Atlantin divisioonan kärjessä. Pääskö Tampa playoffeihin? Ei ole varmaa vielä. Sitten mennään itäiseen konferenssiin, kaikki on pelannut 82. Ei päässyt Tampa pudotuspeleihin ja Torontokin jäi ulos. Uskomatonta. Mitäs siellä lännessä tapahtuu? Läntinen konferenssi, Winnipeg 1, Calgary, Edmontonkaan ei päässyt pudotuspeleihin. Isoja joukkoja ei jäänyt pudotuspelejä ulkopuolelle. Ja me voitettiin Buffalon kanssa ainoa joukkue, joka voitti yli 50 peliä ja 111 pistettä. Aika huono tasoinen runkosarja niin kuin loppujen lopuksi. Näin. Ottaisin Tammenpää olympialaisiin. Just näin. Kyllä mä sanoisin, että hyvä suoritus. Meidän joukkueen pisteessä 4. 72 peliä. Me missattiin tosiaan se 10 peliä, kun coachi laittoi meidät farmiin ennen kauden alkua. Siis coachi. Tämähän on totaalinen farssi. Kyle Connor, 118 pistettä. Auston Matthews, 73 kaappia. Silti ei ole Toronto playoffeissa. Siis selittäkää mulle tää. Sitten mennään katsomaan näitä pakkeja. Missä mä nyt joon täällä? Ai, mä putosin tässä loppukaudesta. YKK. Niin, no mä oon just siinä top 10 huijakoilla, 60 pistettä. Se on minä tai Morrissey, ollaan Norris. Kummalle antaisitte? Mulla on 8 peliä vähemmän, mulla on 13 maalia enemmän, mutta sitten toisaalta 23 pistettä vähemmän. Plus miinus on sama. Molemmilla on ihan käsittämätön. Mä Johan ja Morrissey on 2. Mulla on paljon vähemmän jääaikaa, pitää muistaa se 9 minuuttia jääaikaa vähemmän per ottelu. Mä Johan ylivoimasti NHL-taklauksissa, Johan kanssa rangaistuksissa. Se Norris ei ole mahdoton. Katsotaan, mitä äänestäjät arvosta. Simuloidaan seuraavaan lukuun. Mitä tapahtuu runkosarjassa? Tai runkosarjan päätytty. Pudotuspelit. Ja Macklin Celebrini. No missä Macklin on ollut? Kiitos. Pudotuspeleihin, joo. On niin luonnollista. Minut on rakennettu tätä näyttämään varten, just näin. Mä oon valmis tähän. Onks Macklin, siis Macklin ei ole edes itse pelannut ikinä playoffeissa, sit se tulee selittää mulle, kun joku kokenut konkari. Washington Capitals vastas pudotuspelien ensimmäisellä kierroksella. Ai että mitkä playoffit tulee. Mutta tästä jatketaan sitten vuonna 2026, hei. Come on. Eli mä annan tältä suoran päivämäärän. 5.1. jatkuu Bia Pro. 2 viikkoa breikkiä. 3 viikkoa ja sitten lähtee Bia Proon playoffit. Mut hei, kiitos kaikille kun katoitte. Ootte ollut mukana tässä Tammenpään ekassa runkosarjakaudessa Bia Prossa ja ei mulla muuta. Hyvää päivänjatkoa kaikille. Kiitos ja palataan.